Päivää. Minä olen Niilo Skinnari, käynyt Mullolon yläasteen 8. luokkaa ja olen näkövammainen ja esitän nyt teille näkövammaisille kuuluvia onnelmia. Ensimmäinen tässä on tässä pihassa tämä maasto. Maasto on usein epätasaista, että siinä saattaa tulla vaikka joku kaatumiskohtaus, jos ei huomaa yhtään sitä. Sitten liukkaus. Niin, sitten on myöskin siinä maassa se liukkaus, mikä saattaa tosiaan, että kun ei näe, voi liukastua ja satuttaa pahasti itteensä. Seuraavaksi on täällä ulkona tämä tolppa, mikä pitää pystyssä, kun sitä ei aina näe, että saattaa lyötä itsensä siihen ja tulla aika pahakin vahinko. Että sitä ei aina sitten näkövammainen saata nähdä. Sitten oli tämä lasinen ovi, josta ei aina näe tämän lasin takia, missä on ovia, eikä erottaa siinä, että missä on nyt aukaissut paikka ja kahva. Että se on aika hankala sitten tosiaan erottaa se. Missä pollas päättyy sitten, voisi sattua, että menee jalka yli ja lentää ihan oikein komeasti. Sitten on tämä kaitehomma. Pitää päästä näkövammaisen tähän kaiteen luo, kun menee ylös tai alas. Ja nämä oppilaat eivät aina sitä huomioon ja tulevat sitä kaiteen puolta eikä anna näkövammaiselle itse tilaa. Päästä siihen kaiteelle siis. Ja sitten jos on portaat tehty sellaiset liian kapeat, hankala liikkua, kun ei tiedä kunnolla, että milloinkaan pitää nostaa jalkaa. Nyt on täällä Viides asia on tässä käytävällä, kun täällä on usein näitä reppuja ja kaikennäköisiä muita esineitä, että ne eivät oppilaat muista laittaa naulakkoon ja sitten saattaa, jos ettekin näe sitä lattialla, sitten saattaa kompastua siihen. Ja lentää sitten lattialle. Sitten on se, että kun tässä on tämä oppilaiden tunnos, että ei aina pääse lävitse kunnolla eikä huomata väistää tiettyä henkilöä. Sitten on nämä penkit ja tuolit, penkit ja pöytät, koska niitä siirretään aina melkein aina siis. Ja sitten on hankala, kun ei tiedä missä ne on silloin ja voi törmäillä aika useinkin ja aika hankala sitten kiertää noita ympäri. Otetaan tässä katin. Joo, tähän katin luokkaan. Ja pane valottaa, niin valottaa.
Tässä on sitten tämä ovihomma, että kun useammat jättävät ne auki vaikka vessasta tullessaan, että törmää sitten tähän, kun ei huomaa, että olisi parempi, että kaikki muistaisivat sulkea ne ovet perässään ja sitten usein jää vaikka luokan ovikin auki, että siinäkin törmää sitten. Tässä ovessa on vielä sekin paha puoli, että jos tämä tässä kiinni ja kävelen itse tästä ohitse, että ja joku tulee täältä itse luokan sisään, että kolahtaa näin päälle. Sitten täällä ruokassa on nämä pulpetit ja penkit niin, että penkit ei ole aina siinä pulpetin alla, että on vaikeampi kulkea siitä sitten haluamansa paikkaa, kun ne on niin tiivisti toisiaan vasten, että ei itsekään huomaa sitä, milloin pitää siirtää se penkki. Ja se ei aina siinä sitten mene ihan kohdalle. Monia apuvälineitä käytössä. Esimerkiksi 2 keppiä. Tässä on toinen, tämä on painavampi ja toinen on sitten kevyempi keppi. Mikä tätä painavempaa ulkona liikkumiseen, että tiedä milloin tulee esteitä. Sitten mulla on tässä kaulassa tällainen tiikkari, mitä me käytän kun en näe kauas. Sitten mulla on tässä tällainen lukukivi, joka avulla minä pystyn lukemaan pienempää tekstiä. Sitten mulla on tässä tällainen suurennuslasi, jota on saatu apteekista. Sitten mulla on olemassa sellainen puhuva tietokone, skanneri. Sitten on tuo Victor äänikirjat ja sitten mulla on sellainen työpöytä ja tässä on vielä lisäksi tällainen johtohomma, että jos se on usein täällä luokan lattialla saattaa kompastua siihen, kun ei näe niin pientä johtoa. Mutta tässä on nyt tällä hetkellä kiinnitetty näin kattoon tämä johto, että se on sillä mielin todella hyvä. Sitten on viimeiseksi vielä nämä valot, että kun näitä useammalla hetkellä läpsytetään näin edestakas päälle ja kiinni. Mulla sitten näkövammaisella aina silmät totu siihen heti, että se sitten ei näe mitään. Ja sitten usein oppilaat sammuttaa valot ja opettajakin niin ennen aikaa, ennen kuin näkövammainen on tullut ulos luokasta, että sitten ei näe yhtään mitään ja sitten ei tiedä mihin mennä. Kiitos ja tässä oli kaikki ja mikä ovat olleet huonosti, mutta ihan hyvin on kuitenkin pärjätty. Kiitän kaikkia kuuliaisuudestaan. Kiitos!